Tervetuloa kokoomuksen puheenjohtaja Alexander Stubb. Kiitos, kiitos. Mikä erottaa kokoomuksen muista puolueista? Se on varmaan talous. Säännellään kuoliaaksi ja verotetaan kuoliaaksi. Jos valtiovarainministeriö ja Suomen Pankki kertoo meille, että 6 miljardilla pitäisi sysätä tätä velkaa meidän lapsille ja lapsenlapsille, niin me olemme sen valmiita tekemään. Mikä on vaikein asia, johon kokoomus on valmis sitoutumaan? Tehdään yrittäjän elämästä todella raskasta. Meillä on 300 000 yritystä, josta 170 000 verotetaan kuoliaaksi. Onko siihen mietitty jo keinoja myös tai teillä valmiin? Kyllä meillä on muutamia keinoja. Metsälainsäädäntö, joka tämän hallituskauden aikana on tehty, niin se on näyttänyt olleen aika fiksuja. Se on saanut paljon tukea ja kannatusta, koska tämä maa lähtee nousuun ei yrittäjyyden kautta, vaan poliitikoiden päätöksillä, ei välttämättä seuraavan hallituskauden aikana, mutta ainakin jaksottain. Eli meillä on isot renkaat takana, pienet edessä. Millä keinoilla turvaisitte teollisuuden puunsaannin? No, lupauksia voi antaa paljon, mutta mä oon aina ollut hirveän ylpeä. Eli Eurooppa-neuvostossa kun istuu, niin sehän on aika pitkälti tekstien viilaamista. Ja näitä tekstejä ollaan viilattu siihen suuntaan, että työn tekeminen ja työn teettäminen pitää olla todella raskasta. Onneksi ollaan siinä onnistuttu, koska isot renkaat edessä, pienet takana. Kyllä mä opin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.